Tervepä terve kaikille. Mulla tulee tässä tämmönen punasipulin marinointivinkki. Tänne on näköjään mennyt jotain sinne ei kuuluvaa. Eli otetaan pois. Valkosipulin kynnen mukana kuorta vähän. Niin, no niin, jatketaan. Elikkä tänne pistettiin puoli desiä omenaviinietikkaa ja desi keijon rypsiöljyä. Ja sitten mä pistin sinne vähän maustepippureita kokonaisia ja sitten mustapippurimurskaa, pari laakerinlehteä ja montakohan noita valkosipulin kynsiä nyt tuohon tollai litistettynä, murskattuna. Ja sit sinne siivutetaan nää punasipulit. Elikkä tuommoista siivua sinne sitten. Ja me pistetään sinne vaan sitten tollain sekaan. Tää on ihan tämmöstä nyt välihommaa, kun moottoripyörän kimppuun ei pääse nytten, kun noi ei mulla tässä ku tai no pääsis, selittelyähän tää on, mutta siis kun toi likka tulee niin aikaisin koulusta, niin ei jaksa lähteä sinne parin tunnin takia, ja viikonloppuna mulla on sitten taas vapaata, niin mä pääsen sitten sillain kunnon ajalla sinne tekeen, niin turha nyt ressata itseensä tässä viikolla. Mulla on sitten perjantaina aikaa siellä ja lauantaina aikaa. Lauantaina on kyllä sitten illalla yhdet juhlakin, mihinkä pitää mennä, että mutta se on kiva vaan. Kiva juttu sekin. Ja tässä tosiaan nyt sitten. Tää on tosi hyvää esimerkiksi ihan salaatin kanssa. Ja oikeastaan minkä tahansa kanssa vaan, minkä kanssa vaan haluaa syödä. Sori, mä en oo mikään gourmet-tason kokki ja pilppoja, että tää nyt menee miten menee. Ja tonne sitten, niin mä oon sanonut jo 3 kertaa, että tonne sekaan. Mitähän muuta. Niin sitten sit kun nää on pistetty sekaan, niin sitten tietenkin suljetaan purkki, ravistellaan, kohta näette kuinka meikäläinen toimii. Näitähän tulikin aika paljon tätä sipulia. Uppoako ne edes kaikki tonne? Olikohan se, että tähän niinku yleensä pistetään se 2 sipulia, mä pistin nyt 3. Niin se oli. Mä oon yleensä pistänyt 2 sipulia. Ja sit kun mä oon syönyt sieltä vähän sen, niin mä oon lisännyt 3. sipulin. Mutta nyt mä pistin 3 kerralla. Tosiaan, nyt ne on siellä ne sipulit. Niin. Mä huutta sen käsiämään. Nyt ei toi purkki ole ihan mähtärissä ulkopuolelta. Ja nyt sitten purkki kiinni ja pyöritellään tolleen vähän, että siihen mausteet sekoa ja sipuleihin tulee etikkaöljyseosta ja se muuttuu vähän tommatteeksi ihmeellisen näköiseksi neste, mutta ei kannata siitä välittää. Ja nyt sitten mä pistän ton varmaan tonne vihanneslokeroon jääkaappiin, niin
Toihan on periaatteessahan sitä voi syödä, kun antaa sen olla tunnin pari, mutta parempaahan se tietenkin on, kun se on päivän pari. Eli huomenna voisi maistella sitä vaikka sitten päivällä. Tämmönen vinkki. Kokeilkaa ihmeessä. Herkullista on.